Aamu askeleissasi aukee. Jalkasi valaisee. Saisin, näkisin taivaan, ihana taina. Täällä olet kaunein, ja mikä nenä, en kestä enää. Ihana taina. Naurussasi auringon tuntuu, sitä kehystäsi huntu kehystää. Kaulaasi ei kultaan kahvita. Kevättä ei voi kesyttää, kumpa voisin sinut väsyttää. Veisin sinut katolle ja huutaisin yli koko kaupungin. Hei, katsokaa, tää on mun taina. Kävikö laulun nimi selväksi? No sehän oli semmareiden, eli seminaarmeen mieslaulajien taina. 18,5 minuuttia yli kolme. Se on kellonaika. Olympiaradio, se on lähempänä kuin arvaammekaan. Olympialaisiin vielä taitaa olla tuollainen reilu vuosi aikaa, siis näihin Torinon talviolympialaisiin. Mutta mehän valmistaudumme niihin erittäin perusteellisesti, muun muassa olympiaradioissa. Mutta seuraavaksi, itse asiassa pysytäänkin samalla paikkakunnalla kuin tuo seminaarimäen mieslaulet. Eikö Haus Mylly sieltä samalta mäeltä, tai ainakin mäen juurelta ole, Jyväskylästä. Tämä on viimeinen ristiretki. Tulla den harhailin, kun jatkoin vain matkaa.
House-mylly ja viimeinen ristiretki, Last Crusade. Vai kuinka? Voihan sitä vääntää ihan kuin vain. Jepulis, pistetäänkö seuraava kappale soimaan? Ei, se ei ole tämä, vaan se on tämä. Rembrandt, Just the Way It Is, Baby. Toisto se on, jolla saadaan selville se ja toistettua, kerrottua, että mikä se kappaleen nimi oli. Just the way it is, baby. Ja Rembrandt, vai kuinka se meni. Kesällä vuonna 1999 jännitettiin, että tulisiko Suomesta toisen kerran olympiakisa isäntä, mutta vuoden 2000 talvikisat ne myönnettiin lopulta Torinolle. Joten Helsingin, Lahden ja Lillehammerin yhteishanke jää ainoastaan hyväksi yritykseksi. Hakukomitean projektipäällikkönä toimi Suomen Hiihtoliiton nykyinen toimitusjohtaja Jari Piirainen. Ja tämänkertaisessa Olympiaradiossa muistellaan tuota talvikisojen hakuprosessia sekä kuullaan tietenkin myös olympiakysymys. Tämän Olympiaradion on toimittanut Jouko Vuolle. Jari Piirainen, jos Helsingissä vuonna 2006 tai Helsingissä, Lahdessa ja Lillehammerissa järjestettäisiin talviolympiakisat, niin kisojen alkuun olisi nyt alle 400 päivää. Ja sinulla ilmeisesti olisi tällä hetkellä
aikamoinen työtaakka päällä. Ulkona on nyt lämpöä suurin piirtein 5 astetta ja nurmikko vihertää. Mitä luulisit, että projektipäällikkö miettisi siinä tilanteessa tai toimitusjohtaja, kun tällainen ilma olisi ja kisojen alkuun olisi vajaat 400 päivää ja FISin tarkkailijat olisivat katsomassa ja kysyisivät, että onko ensi vuonnakin tällainen ilma? No tietysti nyt kun Helsingissä istutaan, niin se tarkoittaa sitä, että kovin suurta huolta en kanta sen takia, että alkuperäisen suunnitelman mukaan täällä pääkaupunkiseudulla oli tarkoitus käydä kaikki sisäjäälajit ja niitähän tämä säätila ei sinänsä koskisi. Lahti paikkakuntana olisi ollut se, missä järjestettäisiin maastohiihdot, ampumahiihdot, freestyle-hiihdot, mäkihypit ja yhdistetyt, ja uskon, että siellä kyllä pystytään olosuhteet varmistamaan myös tänä talvena. Se nähdään aikanaan tässä Alpasselän kisojenkin yhteydessä. Ja taas sitten Lillehammerin päässä olisi ollut nuo alppilajit ja kelkkailut, ja uskon, että siellä ollaan sen verran korkeammalla, että en usko näiden lumiolosuhteiden takia suurta huolta olisi ollut, mutta muuten olisi varmasti ollut isojakin haasteita tässä matkan varrella. Muun muassa se, että Helsingin seudulle on rakennettu pikaluisteluhalli yhtenä pienenä esimerkkinä, mutta sikäli kun tiedän ja tehtiin ne aikanaan ne päätökset ja kaikki lupaukset ja sitoumukset, niin kyllä ne kaikki olosuhteet olisi jo valmiiksi rakennettu, ainakin se alkuperäisen aikataulun mukaan. Kun mennään siihen projektiin taaksepäin ja 5,5 vuoden taakse tuonne kesään 1999, jolloin sitten kävi ilmi, että itse asiassa kisoja ei Helsinkiin tule. Näin jälkikäteen katsottuna, oliko se meidän haaveemme, että kisat täällä järjestettäisiin, ehkä hiukan turhan optimistinen? No haaveita pitää aina olla. Se, että silloin kun sitä työtä tehtiin, niin se oli ehdottoman realistinen paketti ja konsepti, millä noita kisoja haettiin, koska tämä jälkikäyttöisyys, eli vain ja ainoastaan pikaluisteluhalli ja freestyle-rinne olisi tarvinnut rakentaa uusia suorituspaikkoja. Kaikki muut olisi ollut jo olemassa, eli siitä näkökulmasta haave oli täysin realistinen. Mutta 2001 kesällä kävi sitten ilmi, kun Hiihtoliittoon töihin tultua, niin tapasin ensimmäisenä työtehtävinäni kansainvälisen hiihtoliiton puheenjohtaja ja pääsihteeri, ja Gianfranco Casperhan on KK-jäsen. Ja hän sanoi ihan suoraan tuolloin tavatessamme, että ei KK:lla ollut tarkoituskaan antaa kisoja jaettujen kisojen malliselle tapahtumalle, kuten Helsingille, vaan että KK:lle on tärkeää, että on useita hakijoita ihan näiden kisojen hakemisen uskottavuuden näkökulmasta. Ja totta kai se silloin hieman riipasi, kun tuli käytettyä pari vuotta siihen aikaa ja 15 miljoonaa vanhaa markkaa rahaa, mutta näin se ilmeisesti urheilupolitiikka kulkee. Mutta silti se ei tarkoita sitä, etteikö Suomen pitäisi joskus tulevaisuudessa hakea näitä kisoja joko yksin tai yhdessä sitten jonkun naapurimaan kanssa. Mitä muuten sillä 15 miljoonalla itse asiassa saatiin? No toki tuon 15 miljoonan käytösuhteen niin vaikea sanoa, että mitä kaikkea sillä saatiin muuta kuin, että hirmuinen määrä tehtiin töitä. Mutta uskon kuitenkin, että Suomea tietysti kansainvälisesti markkinoitiin hyvin laajalti ympäri tätä maapalloa sen 1,5–2 vuoden aikana. Ja lisäksi sitten uskon, että se taustatyö, mitä silloin tehtiin, niin tulevaisuutta varten ja muiden kisojen hakemista varten, muun muassa ensi kesäisin yleisurheilun MM-kisojen kannalta, niin siitä oli hyötyä, koska ne prosessit, mitä siinä läpikäytiin, hyödyttävät kaiken näköisiä muitakin tapahtumia. Ja muun muassa sitä, että kun Hiihtoliitto lähtee 2010-luvulla hakemaan seuraavia pohjoismaisten lajien arvokisoja, niin niistä hakukokemuksista on varmasti hyötyä. Urheiluorganisaatioissa puhutaan aina valinnasta ja äänestyksistä ja demokraattisesta päätöksenteosta. Englanninkielinen sana nomination on aika hyvä, eli nimetään. Uskotko, että seuraavat kisat, jotka nyt ovat hakuprosessin alla, uskotko, että ne itse asiassa on päätetty, minne ne menevät, mutta kilpailua pitää vaan olla? No varmaan taustalla on erilaisten ryhmittymien ja KK-jäsenten ja taustalajiliittojen puitteissa käyty varmasti paljonkin taktista ja strategista keskustelua kulisseissa. Ja voi olla, että siellä 1–2 vahvempaa kandidaattia kuin muut on olemassa, mutta nyt täytyy muistaa, että siellä on hakijana niin isoja kaupunkeja ja vahvoja organisaatioita, että uskon, että kisa on ihan loppumetreille saakka huomattavan paljon kovempaa kuin ehkä tähän asti. Koska tuossa taustalla muistetaan se, että Atenan tuli saada kisansa, kun ei niitä 100-vuotiskisoja saanut. Pekingin vuoro tuli noin poliittisista syistä tässä matkan varrella, mutta nyt on sitten ehkä hieman vapaampi kenttä todelliselle kisakaupunkikilpailulle, mitä tulee 2012 kisakaupungin nimeämiseen. Torinon kisojen alkuun on siis vajaat 400 päivää ja sinun edustamasi organisaatio Hiihtoliitto, sillä on mitalipaineet hartioillaan. Kun katsot sitä Torinon järjestelykuviota tällä hetkellä, niin mikä kuvio sinulla on siitä, että kisat tulevat valmiiksi ja että ne suorituspaikat ynnä muut tulevat olemaan
sellaisia, että suomalaismenestystä tulee? No mulla ei ole lainkaan epäilystä siitä, etteivätkö italialaiset hoitaisi kreikkalaisten tavoin viime hetkessä kaikki asiansa kuntoon, mutta kyllä näin reilu vuosi ennen kisoja niin huolestuttaa erityisesti ne kisajoukkueiden majoituksiin ja muihin liittyvät ongelmat, mitä siellä on ilmi tullut, ja se on se kohta, mikä erityisesti vanhaa olympiaprojektipäällikköä harmittaa, että ne asiat olisi ollut meillä aivan toisenlaisessa hoidossa ja paljon sellaisia lupauksia petetty, mitä Torino antoi hakuvaiheessa, mutta kisat on heille myönnetty ja he ne myös järjestää ja uskon, että itse urheilutapahtumat siellä hoidetaan hyvin. Minkälaisia lupauksia Torino antoi hakuvaiheessa, jotka uskot, että tulevat ikään kuin unohdettavien asioiden mapin sisältöön? No ne liittyy nimenomaan näihin useampaan kisakyläasiaan, että mehän itsekin markkinoimme niin, että meillä on Helsingissä, Lahdessa ja Lillehammerissa 3 täyden palvelun kisakylää ilman ongelmia. Urheilijat olisivat asuneet ihan suorituspaikkojen vieressä, mutta nyt on ilmennyt tuolla Torinon päässä niin, että joukkueita ei voidakaan ihan niin tehokkaasti sijoittaa ja majoittaa sinne kisakyliin tai kilpailupaikkojen läheisyyteen, mitä vaatimukset olisivat tai mistä puhuttiin silloin hakuvaiheessa jo. Ja se on tietysti tuonut paljon lisäpaineita niin kansallisille olympiakomiteoille löytää vastaavat tai tarvittavat tilat ja toisaalta myös sinne kisaorganisaatiolle, että he säilyttäisivät kasvonsa tässä kohtaa, mutta toivotaan, että nekin ongelmat siellä ratkeaa. Sanoit, että Suomeen pitäisi vielä talvikisat jossain vaiheessa saada. Jos nyt pyydettäisiin projektipäälliköksi vetämään seuraavaa hakua, niin lähtisitkö leikkiin uudestaan? No varmaan lähtisin ja ehkä nyt kuitenkin kannattaisi niin kuin miettiä se, että mikä on taktisesti se oikea vuosi, että onko se 2014, 2018, 2022 siinä rytmissä, miten talvikisojen vuoro tulee. Ensin pitäisi se niin kuin taktisesti pohtia ja tehdä taustatyötä, mutta se mikä olisi kaikkein tärkeintä, että siihen samaan yhteyteen pitäisi rakentaa suomalaisen urheilun kansainvälinen vaikuttamisen strategia, koska pelkästään se, että KK kanssa asioidaan, niin se ei takaa niitä kisoja, vaan se on paljon paljon laajempi se joukko, jotka tekee sen taustatyön itse asiassa, että se kisa aikanaan sitten Suomelle myönnettäisiin. Penkkiurheilijaa hiukan harmittaa se, että nyt ei ole olympiavuosi, kun katsotaan ennen kaikkea hiihtolajien menestystä tällä kaudella. Helpota vähän ahdistusta ja sanoa, että jos tänä vuonna on hyvässä kunnossa, niin se on oikeastaan merkki siitä, että ensi vuonnakin on hyvässä kunnossa. No ei ole mitään estettä sille, etteivätkö ne huippumme, jotka tänäkin talvena tuolla maailmalla merittäjä keräävät, etteivätkö he voisi olla menestyskunnossa myös seuraavana talvena. Mutta toki aina joka vuosi se tuloskunto täytyy rakentaa uudestaan ja uudestaan, niin aina tulee uusia yrittäjiä. Että jos näin sanotaan, niin huipulle on vaikea päästä, mutta siellä huipulla pysyminen on vielä vaikeampaa. Et siinä suhteessa, niin mitä ylempänä ollaan alun perin, niin sitä vaikeampaa siellä on myöskin pysyä, mutta kovasti yritetään. Vakuutti Suomen Hiihtoliiton toimitusjohtaja Jari Piirainen, joka toimi myös vuoden 2006 hakukomitean projektipäällikkönä. Mutta nyt on aika olympiakysymyksen, vastauksen edelliseen kysymykseen sekä uuden pähkinän purtavaksi on jälleen laatinut Jarmo Lehtinen. Kysyttiin mäkihyppääjä Janne Ahosen olympiamitaleiden määrää. Jannehan on hypännyt olympiakisoissa jo ensimmäisen kerran 1994, mutta niin vain on, että kerran hän on onnistunut. Tämä tapahtui Salt Lake Cityssä 3 vuotta sitten. Joukkuekilpailussa Ahonen oli hyppäämässä Matti Hautamäen, veli-Matti Lindströmin ja Risto Jussilaisen kanssa hopeaa. Tuo hopeamitalihan tuntui silloin kyllä raskaalta tappiolta, sillä äärimmäisen jännittävän kilpailun jälkeen Saksa voitti Suomen ainoastaan pisteen kymmenysosalla. Janne Ahonen hyppäsi silloin ankkurina 4. ryhmässä ja hän hyppäsi 2 metriä pidemmälle kuin Saksan Martin Schmidt, mutta niin vain sitten myöskin tuomareiden arvostelupisteiden perusteella Saksa voiton ja olympiakullan vei. Taas on uusi tilanne ja uusi mahdollisuus Torinossa. Nyt sitten päivän uusi kysymys ja tälle viikolle mietittävää. Pohditaan sellaista asiaa, että uransa on lopettanut yhdistetyn kilpailija Sampa Lajunen ja kaverinsa Jaakko Tallus toivat Suomelle kultaa ja hopeaa Salt Lake Cityn yhdistetyn normaalikilpailuissa. Mutta milloin Suomi oli edellisen kerran saanut talviolympiakisoissa kaksoisvoiton? Sitä ja siihen vastaus sitten viikon kuluttua. Yöradion toimitti Jouko Vuolle. Yöradio. Ja vastaus tuohon kysymykseen ensi maanantaina kello 19.45 ensimmäisen kerran. Hello.
Niin kai siinä sitten käy. Rakkaus jalat alta vetää. Jotkut sanoo, että sillä on joku metrinen halka, mutta näitä termejä, niitä löytyy asiasta kuin asiasta. Jahas, Väinö Linnan täällä Pohjantähden alla romanisarja on Suomen luetuimpia kirjoja. Melkeinpä jokaisella meillä on myös muistikuva tuosta filmistä ja sen halkoista värestä ja vahvasta tunnelmasta. Ja siitä on kulunut 37 vuotta, kun tuo Pohjantähden filmaus alkoi. No tänään, muistatko sarjassa, ohjaaja Edvin Laineen, kirjailija Väinö Linnan ja käsikirjoittaja Juha Nevalaisen mietteitä tuon filmausurakan alkaessa. Mutta no okei, tähän teemaan käy oikein hyvin seuraava kappalekin. Tämä. Kyseessä on J. Karelaisen On kaikki niin kuin ennenkin. Kello 18 minuuttia vailla 4. 4 uutista jälkeen muuten starttaa Ylen aamu. Kekäläisen Mikko Kekäläisen hoteissa, mutta siihen on vielä aikaa. Oli aika kuuma kesäteen. Nyt on jo vähän viilempää. On kaikki niin kuin ennenkin. Vielä lienee lammet paikoillaan. Täytyis vissiin lähteä katsomaan. Yhden vanhan virvelin aamulla mä putsasin. On kaikki niin kuin ennenkin. Eräs leikkii traktoreilla. Se tykkää niistä aina vaan. Minä laulu ja niten putoo riimit paikoilleen. On kaikki niin kuin ennenkin.
tämä röpelöinen tie on kaikki niin kuin ennenkin. Lasissa viini vähenee. Vaikka pyydän, älä mene. No vielä toiset ostetaan, sulle malja nostetaan, on kaikki niin kuin ennenkin. No vielä toiset ostetaan, sulle malja nostetaan, on kaikki niin kuin ennenkin. Tässä kappaleessa taiteilija käytti omaa vapauttaan sanoa turkkuseen, no mutta mikäs siinä. Niin, 37 vuotta sitten alkoi täällä Pohjan tähden alla kuvaukset. Edvin Laineen, kirjailija Väinö Linna ja käsikirjoittaja Juhan Nevalaisen mietteitä filmausurakan alkaessa kyselisi tuolloin toimittaja Anna-Liisa Anttila. Sehän on hirveä hullu yritys, sanoo ohjaaja Edvin Laine. Hullu yritys on Linnan Pohjan tähden filmaus. 900 000 markan budjetti on tehty ja se on jo osoittautunut liian optimistiseksi. Näin suurimittaista työtä ei suomalainen elokuva entuudestaan tunne. On uusi virkakin tätä filmiä varten, tuottaja, se on Matti Kassila. Filmissä on toistasataa roolia, 3 taistelukohtausta, useita hankalia joukkokohtauksia, vankileiri, jossa pitäisi olla tuhansia ihmisiä. Ja kun kaikki tapahtuu 37 vuoden kuluessa, muodostuu siitä ihmisten ja rakennelmien kannalta hankalasti toteutettava vanhentamisprosessi. Ja alussa olivat Suo, Kuokka ja Jussi. Ja Jussi on jo Sipooseen rakennetun torppansa mailla kuokkinut suota. Koskelan torppa pyrkii aitouteen, ruiskin kylvettiin jo syksyllä. Jussi, joka Linnan mukaan on vanttera ja lujatekoinen, on riihimäkeläinen näyttelijä Risto Taulo, nyt kellertäväksi värjättyyn hiukan pitkähköinen hiuksineen ja vanhan miehen viiksineen. Täällä Pohjan tähden alla korkealla Tapiolan kattojen yllä istuu samalla sohvalla 3 miestä, jotka ensi kertaa eivät ole tätä pappia kyydissä. Kirjailija Väinö Linna, ohjaaja Edvin Laine ja kirjailija Juha Nevalainen. Juha Nevalainen, mitä te haette tässä käsikirjoituksessa tästä suuresta romaanista? Minähän joudun tekemään tätä elokuvaa silloin, kun romaanista vielä oli 3. osa ilmestymättä ja elokuvaa alettiin alun perin rakentaa näiden 2 ensimmäisen osan varaan, niin kuin se sitten lopullisessa muodossaankin toteutuu. Minun on vaikea sanoa, mitä minä nimenomaan siitä olisin lähtenyt etsimään. Kirjailija Väinö Linna, jäättekö te kaipaamaan jotakin, mitä te olisitte välttämättä halunnut tulevan mukaan myös elokuva? Meidän on tietenkin otettava huomioon se, että elokuva on ajaltaan rajoitettu. Me emme voi ottaa kaikkea muuta kuin sen, mikä itse elokuvan, sen teeman ja linjan kannalta on välttämätöntä tarinan eteenpäin viemiseksi loogisissa ja ymmärrettävissä puitteissa. Että alkuperäiseen kysymykseen, jos nyt tässä vastaisin, niin tietysti on esimerkiksi joitakin repliikkejä, joita mielellään ottaisi jonkun henkilön vuoksi, ottaisi tietyn tapahtuman mielellään, koska tämä henkilö siinä on ehkä elokuva noin filmillisestikin hyvä, mutta tämä karsinta on otettava huomioon, jotenka niistä on luovuttava ilman suurempaa mielenhaikeutta. Ohjaaja Edvin Laine, te olette lähtenyt mukaan moneen rohkeaan yritykseen. Tämä ei suinkaan ole ensimmäinen, mutta millä mielellä nyt lähdette taisteluun? Niin, tämä tuntuu pahimmalta, vaikeammalta, eikä ainoastaan tunnu, mutta on myöskin sitä. Eihän me koskaan ole uskallettu tällaista yritystä toteuttaa. 37 vuoden aikana tapahtuu, 110 on noita näyttelijä, 110 roolia ja tuhansittain avustajia. Sehän on hirveä hullu yritys, mutta ehkä sitä vähän hullu täytyy olla, että uskaltaa.
tälle uskallukselle me tietysti kaikki toivomme vain onnea ja menestystä. Filmi tehdään väreissä ensi iltaan syksyllä ja talvisten kohtauksien kuvaukset alkavat näinä päivinä. 110 roolin miehitys on tietenkin kiinnostavaa, ovathan nuo pentin kulmalaiset tuttua väkeä. Akseli Koskela, tuo nuorena aatteelle innostuva torpparin poika, on Joensuun kaupunginteatterin Arno Sulkanen, syntyperäinen hämäläinen. Äiti Alma on Anja Pohjola ja Akselin elinana nähdään Titta Karakorpi. Räätelimestari Halme, hän joka oli vähän herraskainen ja kuivanlaiha mies ja otti osaa kansallisiin rientoihin. Hän on Kalevi Kahra. Kirkkoherra, tuo ystävällinen ja kohtelias salpakari, on Matti Ranin ja hänen ryhdikäs, ylpeä ja kaunis puolisonsa Rosemary Brecht. 110 roolista on vaikea poimia, mutta sanottakoon, että Laurilan Antto on Veikko Sinisalo, Leppäsen Preeti Karlo Hauttunen ja Kivivuoren Otto Kauko Helovirta. Käsikirjoitus on Väinö Linnan, Juha Nevalaisen, Matti Kassilan ja Edvin Laineen yhteistyötä ja musiikin säveltää Heikki Aaltoila. Yöradio. Michael Penn, myytitön kaveri tuntuu olevan, kappale nimittäin No Myth, vai mitä toteaa Kekäläis Mikko, Mikko Kekäläinen? Pakkohan sun miehen sanaan luottaa, jos hän näin sanoo, niin näin varmasti niin on sitten. Näin se vaan on, että
toinen Mikko, kun Kaimasi Haapanen toimittaa tuossa tasalta uutisia. Sitten onkin Ylen aamun aika. No näinpähän se on, näinpähän se on. Tuota, oli sitä laatua tyhjentävästi sanottu, että ei kai tuo oikeastaan sen kummempaa lisäältävää olekaan. Hyvin olet yöhommat hoitanut, että kiitoksia tästä pohjustuksesta. Marko Miettinen feidaa, Mikko Kekäläinen feidautuu ylös. No. Näinhän siinä kuule kävi, että tuota... Sanoppa sä fiksumpana miehenä, että mitenkäs mä... Painan nappia. Painan nappia, mutta ei sieltä kappaletta tule olla. Ei vaan. No nythän joo. Meillä on tuossa hyvä aikaa sitten rupatella vaikka vähän pitempään. No niin, on oikeastaan. Mikäpä tässä suotta, ei sitä musiikkia, se on kuitenkin niin kallista soittaa niin se on, niin on. Tavara, niin laitetaan tuossa jonkun ajan kuluttua sitten Juise Leskisen. Lauletaan. Kappale, ei. Lauletaan. Eikä lauleta. Lauletaan. Pienillä kivillä, mutta ei lauleta. Lauletaan onnittelulaulu Kirkalle. Miten niin? Hänellä on nimipäivä tänään. Tänään on Kirkan nimipäivä. Aha, Kirkka vai Kirille? Kirille. Joo, ortodoksen kalenterin mukaan varmaankin. Joo, kyllä. Joo, sehän on ortodoksinen nimi. Mikähän takia Kirkka ei ole kalenterissa? Niin, minkä takia ei? No, tässä on tietysti hyvä pistää vaikka terveisiä menemään tuonne jonnekin kalenterinimipäivälautakunnalle, että laittakaas Kirkakin sinne. Kyllä minä ainakin antaisin pojalle nimeksi Kirka tai vaikka tytöllekin, jos sellainen nimi olisi kalenterissa. Mutta kun ei ole kalenterissa, niin et sitten anna. Niin, eikä ole poikaa. Eikä tyttöä. Niin. Ainakaan omien tietojen mukaan. Ei ole kukaan ainakaan niin väittänyt. Mm. Että en sitten anna. Et sitten anna, etkä kadu. Mm. Näin se homma etenee. Nyt sitten kello on mennyt sen verran eteenpäin, että päästetään Juise Leskinen vauhtiin. Mikko Kekäläinen jatkaa 4 uutisten jälkeen. Tämä aloittaa Ylen aamun. Niin usein olen matkoihini kävellyt, ja melkein yhtä usein takaisin tullut. Taas sinne päin matkalla olen nyt, tulkaa vastaan, oi ystävät hullut. Kai Seppo teki kepposen ja käy tam-tam. Juhankoski, here I come. Kai tiedät, Timppa, että kimppaa kannatan, ja Hempan kanssa humppaa tahdon mennä. Kai Jampa hankki kamparin ja champanjan, jos ei en silti murheisiin lennä. Kun Seppo teki kepposen ja käy tam-tam. Juhankoski, here I come. Kaikki hullut unelmani kattaa. Taas tapaan saman hullun vapaan maailman, ja rokkiin vien Sirpaa ja Jattaa. Ja Seppo teki kepposen ja käy tam-tam. Juhankoski, here I come. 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 Valtio ei ole maksanut vielä yhtään korvausta Aasian katastrofialueelta evakuoiduille suomalaisille. Aamulehden mukaan valtiokonttori selvittää parhaillaan vakuutusyhtiöiden kanssa, mitä valtiolle jää maksettavaksi. Hallitus on luvannut vastata ylimääräisistä kustannuksista siltä osin kuin ne eivät kuulu muiden korvattaviksi. Varmistusta ei ole saatu esimerkiksi sille, saavatko terveenä evakuoidut korvausta. Myöskään paikallisissa sairaaloissa hoidettujen kulukorvauksista ei ole tehty päätöksiä.
Suomalaiset tekevät keskimäärin 3,4 tuntia viikossa töitä vapaa-ajallaan työnantajan hyväksi ilman erillistä korvausta. Tämä käy ilmi Helsingin Sanomien Suomen Gallupilla teettämästä kyselystä. Ylemmät toimihenkilöt ja johtoasemassa olevat käyttävät vapaa-aikaansa työntekoon 5 tuntia viikossa, työväestö ja alemmat toimihenkilöt keskimäärin 2 tuntia. Palkansaajien keskiarvo oli tasan 3 tuntia. Yli 1000 vastaajaa rajasi itse sen, mitä piti työntekona. Maailman suurin matkustajakone Airbus A380 esitellään tänään Toulousessa, Ranskassa. Paikalla on Espanjan, Ranskan, Saksan ja Britannian ylintä valtiojohtoa sekä EU:n korkean tahon edustus. Superjumbon reittiliikenne käynnistyy aikaisintaan vuoden kuluttua keväällä Lontoon ja Singaporen välillä. Koneeseen mahtuu 850 matkustajaa. Ja sääennuste lupaa maan etelä- ja keskiosaan monin paikoin vesisadetta, itään räntäsadettakin. Lämpötila 0-4 astetta. Oulun lännessä sataa ajoittain lunta tai vettä, lämpötila -2-2 astetta. Lapin lännessä paikoin lumisadetta sekä räntä- tai jäätävää tihkusadetta. Lämpötila päivällä -2 astetta. Kylmintä on Pohjois-Lapissa. Ajokeli on huonomaan pohjoisosassa sekä Pohjois-Savon, Pohjois-Karjalan ja Keski-Pohjanmaan maakunnassa. Mikko Haapanen toimitti kello 4 uutiset. Ylen aamu. Ja Marko Miettinen toimitti yöradio. Mihinkä me joutuisimmekaan ilman tuota Markoa? Varmaan Hunningolla. On se hyvä, että mies on olemassa. Tässä on Tuomari Nurmio kappale nimeltään Ramona. Ramona, Ramona, milloin sut taas omakseni saan, Ramona, Ramona, mä annoin sulle kympin vain ja kassas hetken tanssia mä sain, unelmien tango kyttönen, Ramona. Eri kuka, Ramona, Ramona, silloin kun sä innostut, Ramona, Ramona, ei sulle mahda mitään, ei sua voi kiinni pitää, unelmien tango tyttönen, Ramona. Sun silmäs ehkuu tummaa tulta, Ramona, Ramona, sä veit melkein järjen multa, Ramona, Ramona, sä ammoit rakkauden muolen suoraan läpi mun sydämen, unelmien tango tyttönen, Ramona. Ramona, Ramona, milloin sut taas omakseni saa, Ramona, Ramona, mä annoin sulle kympin vain ja kanssas hetken tanssia mä sain, unelmien tango tyttönen, Ramona, Ramona, unelmien. Siinä oli Ramona laittanut niin sanotusti hinnat kohdalleen. Kympillä hetki tanssia.
Toivottavasti. Niin, no se oli markka-aikaan tehty kappale, että eihän tuo aivan konkurssiin vielä varmasti vedä sitten. Tuomari Nurmio esitti kappaleen Ramona. Mikko Kekäläinen on sinun kanssasi Ylen aamussa tästä hetkestä eteenpäin kello 6:30 saakka. Koitin kosiskella tuossa Marko Miettistä laulamaan kanssani onnittelulaulun Kirkalle. Kirkan tämän päiväisten nimipäivien kunniaksi ei lähtenyt. Rupesin pohtimaan, että minkälainen se onnittelulaulu Kirkalle pitäisi sitten oikeasti olla. Jos jotain siihen malle, että paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Kirka. Paljon onnea vaan. Tämä onnittelulaulu meni myöskin Lauralle, suomeksi ja ruotsiksi, ja Ahvolle ja Oholle ja Kirilälle. Heillä kaikilla on tänään nimipäivä. Kaikille muillekin päiväsankareille oikein roppasotalla onnea. Shady. Seuraavana sitten kappaleen Sateen teet. Kylläpähän se niin taitaa olla suurin piirtein, että oli melkein ammatti kuin ammatti nykyään, niin kyllä se jonkunlaiset työkalut tarvitsee. Oikeastaan äkkimiettimeltä eipä kyllä tule mitään mieleen sellaista ammattia, missä ei minkäänlaista työkalua tarvittaisi. Mitä? No,
jos jotain aivan todella vanhoja ammatteja miettii, niin sitten saattaa tulla mieleen, mutta ei näistä nykyisistä, niin kyllä varmaan vähän kaikissa ainakin jotain kalusteita pitää olla mukana. Meillä se on varmaan tämä tötterö tässä, mikrofoni. Kyllä menisi suu niin kuivaksi ja kurkku karheaksi, jos pitäisi ilman tällaista keksintöä yrittää toimeen tulla. Onneksi ei tarvitse. Kuunnellaan yksi kappale musiikkia ja sen jälkeen puhutaan kädenjatkeista, siis työvälineistä. Esimerkiksi kokin mieluisin työväline on tietenkin veitsi. Ainakin Jari Kropsun hetken kuluttua hän kertoo, että miksi näin on. Nyt meni hermot ja sen kyllä huomaa. Ei mikään nosta tätä tunnelmaa. Ja vaikkei osta tässä edes juomaa, niin dekikselle mies silti ratkeaa. Nyt meni hermot, kun et sinä tullut. Mä niin kuin hullut pyörin ympyrää. Nyt meni hermot, keksit oudot juonet. Kaiveri suonet, mun päästä repeää. Jaksain odottaa. Miettimään, missä lienetkään. Ja vaikka sinut näen, niin seurastasi jään. Nyt meni hermot, mutta mitäs näistä? Kai tästä joskus vielä toivutaan. Sä etsit jotain uutta paksupäistä. Mun meni hermot ja lähden huilaamaan. First, ja sitten kappaleen meni hermot. Ploirihan se varmaankin viimeisenä on levyttänyt tämän kappaleen tuolla kakkosversiolla Juhavat Vainion lauluista. Kokin työstä puhutaan Ylen aamussa seuraavana. Kokin työhön nykyaikana tuommoinen perusihminen tavan tällä ja tutustuu paljolti erilaisten television kokkiohjelmien kautta. Niitähän tulee nykyään töllön täydeltä kaikilta kanavilta ja usein niissä näyttää, että kokin työ on hirvittävän helppoa ja mukavaa. Ja kun siellä oikein vitsejäkin ehtii vääntämään ja kilpailemaan siinä sivussa, niin eihän se nyt voi raskasta olla. Nämä ohjelmat saavat kokin työn näyttämään perin juuri helpolta. Todellisuudessa kokin työ on kuitenkin työtä, raskasta työtä, eikä keittiössä kukaan säästy hikipisarvelta. Seuraavaksi rotissööreihin, eli paistinkääntäjien veljeskuntaan kuuluva Jari Kropsu kertoo kokin työstä. Kropsu työskentelee nykyisin osuuskauppamaakunnan toimialajohtajana, mutta kokin hommat eivät siitä huolimatta ole unohtuneet. On tullut työskenneltyä kokkina joskus 10 vuotta, eli jonkun verran tästä on kokemusta. Ja voidaanko sanoa näin, että kokin työ sinänsä ei ole hirveästi muuttunut, toki tekniikkaa on tullut paljon lisää. Ja ehkä aika iso ero kokin ammatissa ja kuviossa on se, että kokin työarvostus on noussut viime vuosina voimakkaasti. Siihen aikaan, kun minä olin kokkina ja keittiömestarina, niin se ei ehdottomasti ollut kyllä äidin ensimmäinen vävy, toive, vaan se löytyi kyllä jostakin muista ammattikunnista, mutta tällä hetkellä, niin jos sanot, että olet kokki tai keittiömestari, niin joka mökissä sanotaan, että tervetuloa.
aikaisemmin keittiöhenkilökunta oli aika vahvasti tuolla näkymättömissä. Ei heistä oikeastaan tiedyttäkään paljon mitään, mutta nyt kun joka päivä tulee joku kokkiohjelma, niin sitä kautta kokeista on tullut niin sanotusti taroja. Eikä ne ole enää vaan siellä köökissä piilossa. Kokki, jos joku, niin on ammattilainen. Kokiksi osittain kyllä synnytään, mutta toisaalta se vaatii pitkän työrupeaman, että osaa käyttää erilaisia raaka-aineita, erilaisia työvälineitä ja näin poispäin. No, jos työvälineistä puhutaan, niin kokin ehkä tärkein työväline minun mielestäni on veitsi. Veitsiä tarvitaan aamusta iltaan erilaisissa tehtävissä. Toki täytyy myöntää, että veitsen käyttö keittiöissä, ammattikeittiöissä on vähentynyt selvästi viime vuosina, kun lähes kaikki raaka-aineet tulee kuorittuina, paloiteltuina, jopa osittain kypsennettyinä, niin veitsiä ei enää niin paljon käytetä kuin aikaisemmin. Jos kokilta kysytään keltä tahansa kokilta, niin mä epäilen, että ensimmäisenä aina tulee se veitsi, koska se on se läheisin työkaveri. Ja ennen vanhaa, kun keittiössä toimittiin, niin veitsi oli aina mukana. Nykyään veitsi on veitsi telineessä jossakin seinällä, mutta siihen aikaan, kun minä olin kokkina, niin meillä oli tämmöiset veitsilaukut tai sitten tämmöinen veitsikantotuppi, jossa oli 2-3 erilaista veistä. Ja ne oli aina mukana. Ja veitsi kulkee sinne, minne kokki menee. Ja mistä se johtuu, niin kokille se on niin tärkeä työväline, että kokki haluaa yleensä valita se itse, pitää sen terävänä ja huolehtia siitä, jos sä joutuu jonnekin kokkaamaan vieraaseen keittiöön tai ennen kaikkea kotikeittiöön, niin silloin se oma tuttu veitsi nousee kyllä arvoon arvaamattomaan, koska yleensä kun kotona mennään ja ruvetaan sitä veitsiä haeskelemaan, niin se kaivetaan sieltä kaiken muun rojun keskeltä jostakin pienestä laatikosta, jossa se on ollut terävöitymässä jo useita vuosia. Toki tämmöinen tuttu homma, mitä aika moni kotikeittiökokkikin tekee, on sipulin leikkaaminen. Ja siinä se veitsen terävyys ja hyvyys kyllä nousee arvoon arvaamattomaan. Kotona pitäisi veistä myös arvostaa enemmän, koska tylsä veitsi on se, jolla ne vahingot tehdään. Ja jokaisesta keittiön nurkasta kaapista löytyy joku hieno leipäkone tai joku muu vastaava, johon on uhrattu aika runsaasti rahaa, mutta se on siellä käyttämättömänä. Mutta joka päivä leikataan leipää tai jotain muuta veitsellä. Ja sitten se malli ja terävyys on mitä se on. Näin kertoi Jari Kropsu, joka siis ei ole jättänyt kokkaamista, vaikka toimii nykyään muissa tehtävissä. Tämän edellisen jutun oli toimittanut Hanne Kuukka. Ylen aamu. Ja kotimaisin musisoinnein mennään Ylen aamua eteenpäin. Tämä kappale nimeltään Matkustaja ja Ekotrippi esittää.
jossa. Yksi väsynyt matkustaja. Se olisi tiistaa meillä vastassamme. Tämä tuleva päivä siitä olisi selvittävä tällä kertaa 18. päivä tammikuuta 2005. Tiistaa on vähän semmoinen välipäivä, josta ajattelen, että muiden viikonpäivien joukossa maanantaina viikko alkaa nykyisen käsityksen mukaan. Se vähän menee sillä tavalla. Kaikki on pikkusen pahalla tuulella ja tuntuu, että mitä tästäkin tulee. Keskiviikko on pikkulauantai. Torstai on sananlaskun mukaan toivoa täynnä ja perjantai meneekin jo viikonlopun odottelussa semmoisessa miellyttävässä kielmöinnissä. Ja viikonloppuna sitten otetaan lepiä. Levätään seuraavaa viikkoa varten. Mutta entäs tiistaina? Tiistaina ei ole oikein mitään. Millekä alettais? Mitä sitä keksis, että mainittaisiin? Mietiskellään sitä tässä Ylen aamun edistyessä, että minkälaisia urotekoja aiomme tänä tiistaina saada aikaiseksi. Simple Red ja Lost Weekend.
Hetkisen kuluttua on aika Ylen aamussa harrastaa ruumiin kulttuuria hikipäin. Meidän suomalaisten tennisylpeytemme Jarkko Nieminenhän taistelee pisteistä Australian avoimissa Melbourneissa ja avausvoitto. Sillä hän on taipumuksena kasvattaa itse luottamusta. Ja mitäpä kaikkea tästä vielä poikiikaan. Hetkisen kuluttua lisää tennistä. Diana Rossilla meni veripäähän tuossa kappaleessa. Urheiluasioilla jatkavat Jarmo Lehtinen ja Kimmo Porttila. Ensimmäinen tenniksen vuotuisista suurturnauksista Australian avoin alkoi Melbourneissa.
Jarkko Niemistä seurataan entistä tarkemmin, mihin suuntaan peli on lähdössä, ja isä Kauko on paikan päällä katsomassa myöskin lyöntien perään. Hyvinhän ainakin ensimmäinen ottelu sujui, sillä tunnissa ja 52 minuutissa Nieminen kukisti italialaisen vastustajansa Davide Sanguinettin. Italialainen voitti ensimmäisen erän 6-3, mutta sen jälkeen kolme seuraavaa Niemiselle 6-4, 6-3, 6-2. Yleensä näissä Grand Slam-turnauksissa ensimmäinen ottelu on aina kohtuullisen vaikea, ja sen sai myöskin Nieminen todeta. Hänellä oli toisessakin erässä tappiotilanne jo 2-4, mutta hän pystyi heti murtoon ja näin pääsi peliin mukaan ja sitä kautta myöskin ottelun voittoon, joten tunnelmat ovat hyvin iloiset, miellyttävät tällä hetkellä varmasti Melbourneissa. Vastaan tulee toisella kierroksella sitten taimalainen Paradorn Skritsapan, joka on hyvin tuttu Jarkko Niemiselle tällä hetkellä. Hän on ehkä sijoitukseltaan hiukan parempi, maailmanlistan 28, mutta se, että miehet ovat pelanneet ja harjoitelleet paljon yhdessä, tekee tietysti ottelusta myöskin mielenkiintoisen ja varmasti vaikean molemmille. Skritsapan oli parhaimmillaan maailmanlistalla 9. joulukuussa 2003. Tämä ottelu siis edessä arviolta keskiviikkona, mutta voidaan oikeastaan tässä sitten tarkastella sitä, että minkälainen turnaus tämä Australian avoin on, mitä sen historiaan kuuluu ja sisältyy, siitä meille Kimmo Porttila. Grand Slam-kauden avaava Australian avoin tennisturnaus järjestetään tänä vuonna 93. kerran. Ensimmäisen kerran Australian mestaruudesta taisteltiin tasan 100 vuotta sitten. Vuoden 1905 krikettikentällä pelattu turnaus kulki tuolloin nimellä Australasian mestaruusturnaus. Australian avoimeksi kilpailu nimettiin vasta 1960-luvulla. Australian avoin on yksi neljästä Grand Slam-turnauksesta ja se pelataan kovalla alustalla. Muut kauden Grand Slamithan pelataan USA:ssa, Ranskassa sekä Englannin Wimbledonissa. Australian avoimet pelataan tätä nykyään aina Melbournessa, mutta aikaisempina vuosina pelejä on nähty muun muassa Sydneyssä ja muutaman kerran myös Uudessa-Seelannissa. Kärkisijoitetut ovat turnauksen historian aikana pitäneet hyvin pintansa, sillä vain kahdesti on kaksin peleissä todistettu sijoittamattoman pelaajana mestaruutta. Useasti on turnauksessa juhlittu täysin ylivoimasta mestaria, sillä naisten kaksin pelissä turnauksen voittaja ei ole hävinnyt yhtään erää 36 vuotena. Viimeisimpänä tempun teki Lindsay Davenport vuonna 2000. Miesten kaksinpelissä mestari on voittanut kaikki turnauksessa pelaamansa erät 7 vuotena. Australian avointen kaikkien aikojen nuorin voittaja oli vuonna 1997 Martina Hingis, joka nosti mestaruuspystin ilmaan 16 vuoden ikäisenä. Miesten puolella nuorin voittaja oli vuonna 1953 Ken Rosewall. Samaista miekkosta juhlittiin myös kaikkien aikojen vanhimpana mestarina 19 vuotta myöhemmin 37 vuoden ikäisenä. Grand Slam-turnauksissa ottelut venyvät usein hyvin pitkiksi. Australian tuskaisessa lämmössä pisin kamppailu nähtiin vuonna 1991 Boris Beckerin ja Omar Camporesen välillä. Taisto taukosi vasta 5 tunnin ja 11 minuutin pelaamisen jälkeen. Tänä vuonna mestaruutta puolustavat miesten kaksinpelissä Andrea Gassi ja naisissa Serena Williams. Ensimmäisen kierroksen otteluthan alkoivat tänään ja mestarit saadaan selville vasta kuun lopussa. Rankasta urakasta mestarille on luvassa kunnia lisäksi palkintorahoja liki 1 000 000 euroa. Ylen aamu. Silmis heijastuu ja hetken kauniin elää saa. Tää yö mut saa jälleen toivomaan, sut nähdä saisin uudestaan. Tunsitko taivaan kaartuvan, siivillä selkääs koskevan? Kuiskasin sen, et kuullut sua rakastan. Muistatko, olin vaitivain, vaik lauluna soit sielussain. Väri taivaan mä tunnistan,
sen, kun muistat mua, kuuletko sen? Tunsitko taivaan kaartuvan? Siivillä selkääs koskevan. Kuiskasin sen, et kuullut sua rakastaan. Kuiskasin sen, et kuullut sua rakastan. Samuli Edelmanin Katamansikka Aho-kappale Levottomat. Hyvää huomenta Ylen aamusta, kello on 20 minuuttia vaille 5. Varhaisissa tunnelmissa mennään. Tää oikeastaan mennä mihinkään, vaan ollaan nyt vaan tässä, kaikessa rauhassa. Tämmönen uutinen on kiirinyt maailmalta, että maailman vanhin, äitiyden eräänlainen maailmanennätys on tehty jälleen kerran maailman vanhin. On saatu uusi maailman vanhin äiti, ilmoitetaan asia näin. 66-vuotias romanialainen nainen on sunnuntakipäivänä synnyttänyt tyttölapsen vuosien hedelmällisyyshoidon jälkeen. Ainakin Romanian tiedotusvälineiden mukaan hän on tällä iällään, 66 vuotta siis, maailman vanhin äiti ikinä äidiksi tullut. No, minkälaisesta vahinkolaukauksesta kyse ei varmasti ole, kun ottaa huomioon tuon pitkällisen hedelmällisyyshoidonkin. En tiedä, onko kyseessä ensisynnyttäjä. Tietysti tällä ajalla äidiksi tuleminen, siihen varmasti liittyy ihan toisenlaisia asioita monessa mielessä kuin äitiyteen yleensä siihen, että kuinka kannattavaa niin päin pois, niin tällainen asia on siihen, että meidän turha ottaa kantaa sen enempää, mutta joshan Suomessa olisi, niin tämä tormakka äiti leipoisi tyttärensä rippikoulun kunniaksi Paakkelscheja 81-vuotiaana. Ja kun nykymaailman meiningin ottaa huomioon, niin mummoksikin saattaisi päästä jo sinne ennen 100 vuotta, jos oikein hyvä sekä kävisi. Tämmöisiä virstanpylväitä. En tiedä, minkälainen tämän äidin ja tyttären suhde tulee olemaan sitten kasvatustyössä ja muuta, mutta ainakin tämä äiti voi uskottavasti sanoa tytärtään kasvattaisi, että silloin kun minä olin nuori, niin ei riekuttu kaiken maailman toljakkeiden kanssa pitkiöitä pihoilla tuommoisissa hepenissä. Mutta onnea äidille, onnea äidille. Genesis seuraavana kappaleen tämän Throwing It All Away. Apart, and that's the situation.
Harvoin tulee hyvää kirjaa lueskellessa mietitty, että kuinka tärkeä tekijä kirjassa ovat kannet. Kirjan kansilla on muutakin tehtävää kuin pelkästään pitää kirjailijan kynäilyt semmoisessa siistissä paketissa. Kannet vaikuttavat nimittäin juuri siihen hyvinkin paljon, että kiinnostuuko lukija kirjasta vai ei. No kuinka tärkeä tekijä kirjan kannet ovat kirjan markkinoinnissa? Ja mitkä ovat puolestaan etu- ja takakannen tehtävät? Näihin kysymyksiin on luvassa vastauksia aivan hetkisen kuluttua Ylen aamussa. Ja tämä juuri Ploiro, sitä ennen ääneen siltä samalta levyltä, kun tämä Meni hermot -kappale, josta oli puhetta. Biisi nimeltä Vanha salakuljettaja Laitinen. Vanha salakuljettaja Laitinen takamakasiinien hiipi vilkuillen. Silmillä on lakin lippa, nenän päässä jäinen tippa. Murhe mietteet täyttää miehen sydämen. Aika entinen ei koskaan enää palaa. Enää kannata ei kuljettaa nyt salaa. Bisnekset ei millään luista, kukaan Laitista ei muista. Aika entinen ei koskaan enää palaa. Vanha salakuljettaja Laitinen hyvin muistaa vielä sen ajan menneen. Kuinka ennen yksin aivan ajoi Viroon aavelaivan pullopostin kotimaahan rahdaten. Aika entinen ei koskaan enää palaa, vanhan varmaan täytyy kohta vaihtaa alaa. Tarkka tutka tulli miehen, taittaa matkan puoli tiehen, aika entinen ei koskaan enää palaa. Salakuljettaja Laitinen taakse makasiinien kulkee nyhkien. Lestin viimeisen hän heittää, lumilaitureita peittää, kylmän hankeen jäätyy jälki kyynelee. Aika entinen ei koskaan enää palaa, täytyy torille kai mennä myymään kalaa. Nukkuu nosturissa lokki, valvoo vielä laiva kokki. Aika entinen ei koskaan enää palaa. Aika entinen ei koskaan enää palaa. Muistot lohtua vain nykyisyyteen palaa. Häipyy taakse makasiinin vanha tunti ja tuo viinin. Aika entinen ei koskaan enää palaa.
hyvä kirja luetaan ahmaisemalla kannesta kanteen. Mutta hyvääkään kirjaa ei kuitenkaan välttämättä lueta, mikäli kannet eivät ole kiinnostavat. Kirjan kannet ovat tärkeä keino mahdollisen lukijan kiinnostuksen herättämisessä. Näin sanoo Gummerus-kustannuksen markkinointijohtaja Mikko Meronen. Kyllähän kansi kirjassa on äärimmäisen tärkeä. Sehän on tietenkin tuotepakkaus sille tulevalle lukuelämykselle ja sen merkitys vaihtelee tietenkin aika paljon, jos mietitään erityyppisiä kirjoja, onko sitten tietokirja, lukuromaani tai oppikirja, mutta jos lukuromaani ja romaaneja ajatellaan, niin varsin tärkeä. No jos puhutaan ihan tämmöisestä kaunokirjallisista tuotteista, niin mihinkä siinä pitää kiinnittää huomiota? Siinä ensiksi tietysti täytyy ajatella sitä kirjaa, että jos olemme tekemässä tunnetun kirjailijan kirjan kantta, ajatellaan Päätalo Paasilinna tältä linjalta, niin silloin varmaan tärkein tekijä, että kirjailijan nimi tulee vahvasti esille, koska ihminen tietää jo hakevansa kyseisen kirjailijan kirjaa. Siitä lähdetään ja sitten sisältövastaavuus on siinä kohden tärkeää. Mutta sitten tietenkin, jos mennään vaikka naisten viihteeseen, että tavoitellaan ostajaa ja lukijaa, joka lähtee vaan hakemaan hetken romanttista viihdettä, niin silloin kannen merkitys tietenkin korostuu, koska ei välttämättä tiedetä, mitä haetaan. Ja silloin se on kannen kuva, kannen värisävy, mielikuva, joka siitä syntyy, niin saa ihmisen tarttumaan kirjaan. Tässä tapauksessa niin kannen merkitys korostuu. Eli se oikeastaan menee semmoisella suoralla suhteella, että mitä suurempi nimi kirjailija on kirjallisuus maailmassa, niin sitä suuremmalla se lukee myös kannessa. Joo, kyllä siinä on sitä asiaa on turha siinä peitellä. Kyllä se kannattaa hyvin laittaa esille. Ja näin tietysti luonnollisesti tehdään, jos se on käännöskirja, maailmalla menestynyt kirjailija, joka on yleisesti tunnettu, niin kyllä kirjailijan nimi on syytä olla hyvin luettavissa. Pystyykö sillä kannella ihan oikeasti lisäämään myyntiä? Kyllä sillä pystyy. Että se on tietenkin helpointa ajatella niin, että jos otetaan äärikohdat, että on hyvin epäonnistunut kansi tai onnistunut kansi, jos on vaikka humoristinen, mukava kirja. Ja toisessa ääripäässä on käytetty esimerkiksi synkkiä sävyjä, jotain tunnistamatonta figuuria. Taiteilija on tehnyt mielestään hienon työn, mutta se ei ollenkaan avaudu, että mistä siinä on kysymys, niin varmasti ei tavoita potentiaalista lukijaa, mutta jos siinä onnistutaan tekemään joku humoristinen veijarihahmo, niin joka erottuu niistä muista kirjoista, niin varmasti saa ihmisen tarttumaan ja kääntämään takakannen esille, jolla sitten takateksti pystyy jo kertomaan, mistä kirjassa on kyse, ja takateksti pääsee näin puhumaan kirjan puolesta. Eli yhteenvetään kirjan kannessa kirjailijan nimi, kannen herättämä mielikuva ja se, että se vastaa kirjan sisältöä, on niitä tärkeitä asioita. Joo, kyllä. Jos taas ei ole lainkaan vastaavuutta sisältöä, niin siinä tietenkin lukukokemuksen jälkeen tulee sitten pettymys, että näin. Ja kyllä tietenkin löytyy kokenut kannentekijä ja kirjanmyyjä sitten vuosien varrella huomaa esimerkiksi väärättyjä värisävyjä tai aihepiirejä, jotka eivät ole kansiaiheena toimineet, ja näitä sitten sitä mukaan koitetaan välttää. Jos me mietitään nyt vaikka ihan, no esimerkkinä Kalle Päätalon Riitun poika. Eihän se nyt kovin hemaisevan näköinen ole, mutta ei se varmaan sattumalta sen näköinen ole, kun se on. Ei. Kyllä Päätalo on tässäkin suhteessa vähän poikkeava, että siinä on tämmöinen hyvin totuudenmukainen sisältö, henkilöhahmo, kuvitus ollut kautta linjan kaikki nämä vuodet esillä, ja vielä sama graafikko Matti Louhi on ne tunnon tarkasti tallentanut ja tehnyt, ja voisin kuvitella, että jos siihen Kallen kirjaan pantaisiin esimerkiksi valokuvakansi, niin eipä se varmasti Kalle Päätalon ystävää tyydyttäisi. Sieltä nimenomaan haetaan taiteilijan mielikuvaa eräästä sisällön henkilöhahmosta. But I got wise. You're the devil in disguise.
walk like an angel, but I got wise. You're the devil in disguise. Oh, yes, you are the devil in disguise. I thought that I was in heaven, but I was sure surprised. Heaven help me, I didn't see the devil. Like an angel, walk like an angel, talk like an angel, but I got tässä möykkää Elvis Presley, joka on siis jälleen kerran noussut listakärkeen. Aika uskomaton suoritus ottaa huomioon, että mies on ollut jo muissa hommissa jonkin aikaa, mutta näin pitää paikkansa. Viikko sitten ensimmäisen kerran Elvis Presley on noussut tuon puoleisesta jälleen listamenestyksiä. Hänen Jailhouse Rockinsa tunkeutui tuolloin brittilisten kärkeen. Ja nyttemmin listojen kärjessä keikkuu One Night-kappale. No vähän markkinoinnista on kyse, levyyhtiö on päättänyt julkaista miehen taannoiset lista ykkössinkut uudelleen. Ja hyvin tuntuu toimiva. Hetkisen kuluttua uutisia Mika Kriikulta.
Suomalaiset tekevät töitä vapaa-ajallaan ilman korvausta keskimäärin 3,4 tuntia. Tämä käy ilmi Helsingin Sanomien Suomen Gallupilla teettämästä kyselystä. Ylemmät toimihenkilöt ja johtoasemassa olevat käyttävät vapaa-aikaansa työntekoon selvästi enemmän kuin alemmat toimihenkilöt ja työntekijät. Kyselyyn haastateltiin yli 1000 ihmistä. Pääministeri Matti Vanhasen paluu Thaimaasta viivästyy noin 15 tuntia lentokoneessa havaitun vian vuoksi. Vanhasta ja 250 muuta matkustajia kuljettavan koneen olisi pitänyt olla Suomessa aamulla, mutta nyt saapumisajaksi arvioidaan 9:30 illalla. Finnairin lentokoneen nokkatelineessä havaitun vian vuoksi yhtiö joutuu lennättämään Thaimaahan toisen koneen. Ranskassa tänään alkavat lakot koskettavat kuluvalla viikolla miljoonien ihmisten elämää. Noin vuorokauden mittaisten lakkojen sarjan aloittavat postin työntekijät. Myöhemmin viikolla lakkoon aikovat ryhtyä ainakin rautateiden työntekijät, julkisten sairaaloiden kirurgit ja ensiapuryhmät, valtion energiayhtiön työntekijät, virkamiehet ja opettajat. Lakkolaiset ilmaisevat tyytymättömyyttä muun muassa palkkatasoon ja irtisanomisiin. Valtatie 4 liikenne siirtyy kiertoreitille Lahden ja Heinolan välillä kello 9.30. Liikenne ohjataan valtatie 24 ja maantie 140 kautta. Kalliolouhinnan aiottama järjestely kestää 2 päivää. Sää on tänään sateinen. Maan etelä- ja keskiosassa sataa monin paikoin vettä, idässä myös räntää. Lämpötila on 0-4 astetta. Oulun ja Lapin lääneissä sataa ajoittain lunta, räntää tai vettä. Lämpötila on -2-2 astetta. Ajokeli on huono maan pohjoisosassa sekä Pohjois-Savon, Pohjois-Karjalan ja Keski-Pohjanmaan maakunnassa. Merialueella tuulee kovaa. Hän on Mika Kriikku ja hän toimittaa aamun uutisia tästä eteenpäin. Ylen aamu. Ylen aamussa kuljetaan seuraavana tietä ajatuksiin 4 ruusun tahdittamana. Kello on reilua 5:00. Sinun kanssasi valvoo näinkin varhaisessa vaiheessa Mikko Kekäläinen.
Tule mukaan. Tai pysy mukaan, jos olet mukana ollut. Mika Kriikku kertoi kello 5 uutisissa siitä hetki sitten, että pääministeri Matti Vanhasen tulo Suomeen, siis paluumatka Thaimaasta, viivästyy 15 tunnilla koneeseen tulleen vian vuoksi. Rupesin miettimään tuossa sellaista asiaa vaan tuon uutisen jälkeen, että kun pääministeri on varmasti mies, jolla on kohtuullisen tiiviit aikataulut, niin mitä tuommoinen 15 tunnin myöhästyminen merkitsee pääministerin aikatauluissa? Onko se sellainen ilmiö kuin vaikkapa junaliikenteessä, että jos yksi juna myöhästyy, niin se vaikuttaa automaattisesti myös muiden junien aikatauluihin? Voisi helposti kuvitella, että kuitenkin Matti Vanhanen on sen verran korkea-arvoinen kukko tällä meidän tunkiolla, että hänellä oli varmaan jotain tekemistä noille 15 tunnille mietittynä. Ja varmasti tapaamisia ja sen sellaisia, joihin oli sidottu myös paljon muiden ihmisten aikatauluja. Et jos pääministeri häneltä nyt yhtäkkiä katoaa 15 tuntia siihen, että hän istuukin lentokoneessa sen verran pidempään, niin mitenkä pitkälliset kerrannaisvaikutukset tuolla asialla ovat? Onko tässä syytä olettaa, että koko maalle on tulossa jonkinlaisia toiminnallisia häiriöitä kerrannaisvaikutusten kautta? Pitäisikö paeta Ruotsiin, kun vielä ehtii? Malttia kuitenkin, ehkä parempi noudattaa. Middle of the road, Sacramento. Siinäpä oli piristävä positiivinen kappale. Oikein hyvin sopii näin aamuiseen aikaan, kun pitää unihiekat saada pikkuhiljaa karisteltua silmistä pois. Vai mitä? Suomessa yrittäjät ovat kohtuullisen persa-aukista porukkaa. Tämä asia selviää hetkisen kuluttua sanomalehti katsauksessa, mutta ennen kuin luetaan lehtiä, niin kuunnellaan toinen hyvin pirteä, hyvin positiivinen. Suorastaan hurmaava kappale. Uusio musiikkia. Club for Five esittää Kelle kulta, sillä onni. Ba-dum-dum, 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 ba-dum-dum. Kella kulta, ba-dum-dum, sillä onni, ba-dum-dum. Mulla kulta, ba-dum-dum, mulla myöskin onni. Dum-dum. Kaiken antoi ba-dum-dum maailmaan, ba-dum-dum, tullessaan, ba-dum-dum, tuppi.
Saa olla, jos ajatella tästä kappaleesta hyvälle tuulelle. Kellä kulta, sillä onni lauloi Club 4-5. Aamun lehtiä, luetaanpa niitä. Ja luetaan ensimmäisenä Taloussanomia, jotka kertovat, että kolmasosa yrittäjistä ansaitsee alle metalliteollisuuden minimipalkan. Kyllä, noin kolmasosa Suomen YEL-vakuutetuista yrittäjistä tienaa vähemmän kuin metalliteollisuudessa minimipalkalla työskentelevä palkansaaja. Ja 70% yrittäjistä ansaitsee veronalaista tuloa alle 35 000 euroa vuodessa, eli harva ylittää palkansaajan keskitulot. Jos katsoo vain kylmiä numeroita, yrittäjäksi ei kannata ryhtyä, sanoo Suomen yrittäjien toimitusjohtaja Jussi Järventaus. Nämä tulokset selviävät Suomen yrittäjien selvityksestä, joka pohjautuu Verohallituksen tietoihin vuoden 2003 verotuksesta. Palvelualoilla esimerkiksi kampaamoyrittäjillä on yleensä pienet tulot, kertoo selvityksen laatinut johtaja Risto Suominen Suomen yrittäjistä. Hän on yrittäjäjärjestön veroasiantuntija. Tosin palveluissakin on hyvin suurituloisia, kuten lakiasiaintoimistot. Yleensä hyvätuloisimmat löytyvät teollisuudesta, Suomen sanoo. Näin Taloussanomat. Sitten Aamulehti. Ja Aamulehdestä luen takia tänä aamuna mielipidepalstaa. Nettikinkerit on asia, joka on herättänyt keskustelua Tampereen suunnalla. Ulla Hartikainen, e-Tampere, tietoyhteiskuntaohjelman viestintäpäällikkö, kirjoittaa Aamulehden mielipidepalstalla. Lukukinkerit olivat aikanaan jo 1600-luvulla tärkeä kansankasvatuksen muoto. Näillä kinkereillä, usein pakkoakin käyttäen, istutettiin kansalaisiin kristinoppia. Tähän liittyi läheisesti lukemaan oppiminen. E-Tampereen nettikinkereiden tarkoituksena on opettaa kansalaisille uutta tietoyhteiskunnan lukutaitoa, verkko- ja medialukutaitoa. Nettikinkereillä ei palvota mitään eikä ketään. Nettikinkereiden tarkoituksena on kertoa niistä erilaisista mahdollisuuksista, joita internetverkko tarjoaa, sekä opastaa kansalaisia käyttämään verkon palveluita. Tavoitteena on edelleen, että tekniikka nöyrtyisi käyttäjälleen eikä käyttäjä tekniikalle. Nettikinkeritilaisuudet ovat maksuttomia. Kahvia valitettavasti ei tarjota kuten entisillä kinkereillä, mutta myöskään pakkokeinoja ei käytetä. Tällainen kirjoitus löytyy Aamulehden mielipidepalstalla. Voi että, kun tuohon nettikinkereiden tavoitteeseen joskus päästäisiin. Siis siihen, että tekniikka nöyrtyisi käyttäjälleen eikä käyttäjä tekniikalle. Se on vielä kovin kaukana nykyyhteiskunnassa, mutta toivossa on hyvä elää, sanoi entinen lapamato. Ja sitten vielä Helsingin Sanomat tähän lopuksi. Helsingin Sanomat kertoo eilisestä maailmanennätysyrityksestä. Ja siitä, että Tyynysodan uusi maailmanennätys jäi haaveeksi Helsingin Rautatien torilla.
Jotta paikka Guinnessin ennätysten kirjasta olisi avautunut, aukiolle olisi kaivattu yli 2700 ihmistä. Hetki ennen sodan alkua punaisella narulla rajatulla taistelutantereella seisoi huomattavasti pienempi väkijoukko. Suomen ennätys ainakin lohduttautui tapahtumaa järjestämässä ollut opiskelija William Frank Haaga-instituutista. Tyynysodan maailmanennätysyritys polkaistiin käyntiin varaslähdöllä. Innokas keski-iältään alle parikymppinen yleisö ei malttanut odottaa tyynysodan sääntöjen kertoamista. Kertomatta jäi muun muassa se, ettei päähän saa lyödä eikä kuvaajia saa mäiskiä. 15 minuutin ajan rautatien torilla pamputettiin kaveria sohva, untuva ja istuin tyynyillä selkään, rintaan ja erityisesti päähän. Ylen aamu. Susanna Haavisto. Hänet me toivotamme seuraavana tervetulleeksi Ylen aamun ansioituneeseen esiintyjäkaartiin. Hänen kappaleensa on nimeltään Sinut maalasin. Päivä tammikuuta, hyvää huomenta Ylen aamusta.
Tämän päivän historia todistaa meille sellaisen vanhan kansanviisauden, että jos sinulla on jotakin tehtävää, niin kannattaa tehdä se heti, eikä jäädä roikottamaan sitä asiaa suotta. Ei tarvitse kuin vähän historian kirjoja selailla ja muistella kapteeni Robert Scottin tapausta, niin tämä asia käy meille enemmän kuin selväksi. Tänä päivänä 18. tammikuuta vuonna 1912 kapteeni Robert Scott saapui retkikuntansa kanssa etelänavalle, mutta perillä hän joutui huomaamaan, että Roald Amundsen oli ehtinyt sinne paikalle jo kuukautta aikaisemmin. On mahtanut miestä kyrsiä tuossa vaiheessa oikein sillä tavalla niin kuin paremman jälkeen. Ei varmasti ole tuo reissu etelänavalle ollut pelkästään miellyttävä. Ja luultavasti myös jonkunlaisia vastoinkäymisiä on ollut matkassa. Ja sitten kun perille pääsee, niin kas, siellähän onkin jo yksi porukka odottelemassa. Että olisiko kannattanut lähteä kuukautta tai mieluummin vähän reilua aikaisemmin jo matkaan. Jerome ja Robson tuumivat, että katolla on vielä tilaa, up on the roof. Sitten mehän Timo Rautiainen ja Niska Laukaus ovat todenneet, että saunan takana on myöskin vielä tilaa. Jokainen aamu on Ylen aamu. Uutisia, musiikkia, urheilua, tapahtumia, läsnäoloa. Tiedät, missä mennään. Kuustos Mikko lähtee tästä eteenpäin tarpomaan lumista latua, mutta kuitenkin hyvällä tuulella. Älä liioin tyynellä sällä, tuu hyvällä tuulella.
Tämä hyvä tuuli tarttuu. Mikko Kuustonen esitti meille hyvän tuulen musiikkia Ylen aamussa. Mika Kriikku on puolestaan herännyt jo huomattavasti ennen kukonlaulua työskentelemään niska limassa, jotta hän voisi kertoa meille tuoreimpia uutisia 5:30. Sen hän myöskin tekee. Tähän on aikaa ihan parisen minuuttia. Kuunnellaan Natalie Imbruglia sitä ennen kappaleen nimeltään Wishing I Was There. Suomalaiset tekevät töitä vapaa-ajallaan ilman korvausta keskimäärin 3,4 tuntia viikossa. Tämä käy ilmi Helsingin Sanomien Suomen Gallupilla teettämästä kyselystä. Ylemmät toimihenkilöt ja johtoasemassa olevat käyttävät vapaa-aikaansa työntekoon selvästi enemmän kuin alemmat toimihenkilöt ja työntekijät. Kyselyyn haastateltiin yli 1000 ihmistä. Pääministeri Matti Vanhasen paluu Thaimaasta viivästyy noin 15 tuntia lentokoneessa havaitun vian vuoksi. Vanhasta ja 250 muuta matkustajaa kuljettavan koneen olisi pitänyt olla Suomessa aamulla, mutta nyt saapumisajaksi arvioidaan 9:30 illalla. Finnairin lentokoneen nokkatelineessä havaitun vian vuoksi yhtiö joutuu lennättämään Thaimaahan toisen koneen. Ranskassa tänään alkavat lakot koskettavat kuluvalla viikolla miljoonien ihmisten elämää.
Noin vuorokauden mittaisten lakkojen sarjan aloittavat postin työntekijät. Myöhemmin viikolla lakkoon aikovat ryhtyä ainakin rautateiden ja valtion energiayhtiön työntekijät, julkisten sairaaloiden kirurgit ja ensiapuryhmät, virkamiehet ja opettajat. Lakkolaiset ilmaisevat tyytymättömyyttään muun muassa palkkatasoon ja irtisanomisiin. Nokian kilpailijat Motorola ja Sony Ericsson julkistavat tänään viime vuoden tilinpäätöksensä. Ne kertovat viime vuoden tuloksensa ensimmäisenä matkapuhelinalan yhtiöinä. Nokia kertoo loppuvuoden tulostietonsa ensi viikolla. Sää on tänään sateinen, maan etelä- ja keskiosassa sataa monin paikoin vettä, idässä myös räntää, lämpötila on 0-4 astetta. Oulun ja Lapin lääneissä sataa ajoittain lunta, räntää tai vettä, lämpötila on -2-2 astetta. Ajokeli on huono maan pohjoisosassa sekä Pohjois-Savon, Pohjois-Karjalan ja Keski-Pohjanmaan maakunnissa, merialueella tuulee kovaa. Ja kuinka kovaa merialueella tuulee, niin senhän me kuulemme aivan tuota pikaa säätiedotuksessa meren kulkijoille. Voi vitsit, kylläpä alkoi oikein jännittää jo tässä vaiheessa. Mika Kriikko toimitti kello 6:30 uutiset Ylen aamussa. Kiitoksia. Kuumaa hiekkarantaa juoksee nuori kundi keltaisissa laseissaan. Hurjan laihat käsi varret heittää pallon, hiukset tanssi harteillaan. Mari Rantasila esitti kappaleen nimeltään Jotain ohi on Ylen aamussa. Hyvää huomenta. Kello on 24:30 vaille 6. Oikein tänne Helsingin Pasilaan asti kuului, kun kello 5:30 ympäri Suomea miljoonat ja taas miljoonat herätyskellot pärähtivät soimaan. Mikä millaisellakin hälytysäänellä. Se on sitten inhottava ääni herätys, varsinkin näihin aikoihin. Se on siis kyllä maailman vastenmielisin kilinä, eikö olekin. Mutta toisaalta siinä on se hyvä puoli, että kun sen pahimman väsymyksen ohi pääsee ja
ja pääsee vähän päivään kiinni, niin sitten tietää sen, että no niin, tästähän se uusi päivä lähtee. Ihan kaikkea mukavaa touhua on jälleen kerran luvassa. Kaikkea mukavaa touhua on luvassa myöskin Ylen aamussa. Hetkisen kuluttua tänään 50 vuotta lähetys muun muassa, joka kertoo, että mitä 50 vuotta sitten tapahtui Helsingin ratapihalla. Jotain jännittävää tapahtui, mutta mitä? Kyllä nyt kannattaa kuunnella, ei parane mennä siitä radion äärestä yhtään mihinkään, jää muuten kaikki herkut kuuntelematta. Muun muassa säätiedotus meren kulkijoille, joka on myöskin tulossa vielä ennen kello 6 uutisia. Tämän kappaleen nimeltään Häiriintynyt kuu. Nyt Ylen aamussa vuodessa tänään 50 vuotta lähetys. Toimittaja on Riitta Tarkkola ja lukijana on Raino Hurme. Huomio, huomio. Suomen Yleisradio. Tiistai, tammikuun 18. päivä 1955. Ilmatieteelliseltä keskulaitokselta kerrotaan, että kahtena päivänä on Helsingissä tupruttanut lunta 18 milliä. Helsingin lumipeite on nyt 47 sentin vahvuinen. Kotka ympäristöineen on saanut lunta 17 milliä ja siellä lumipeite on nyt 32 senttinen. Eura on taistellut vedenpaisumusta vastaan jo elokuun 16. päivästä alkaen, eikä tulva näytä hellittävän vieläkään. Eurajoen vesi on nyt 185 senttiä normaalin vedenkorkeuden yläpuolella. Täällä Markus Setä. Minulla on pitkästä aikaa teille jälleen hyvin tähdellistä ja tärkeää asiaa. Te pidätte ulkoilusta, niin minäkin, ja se on aivan oikein.
Mutta muistakaa, pienet ystäväiseni, nyt kun tämä liikenne on kasvamistaan kasvanut niin kaupungissa kuin teillä kaikkialla, muistakaa, kun te olette ulkona, olette kelkkamäessä, hiihtämässä, muistakaa aina silloin, että vaara on vaanimassa. Maan eturivin kattohuopatehtaisiin kuuluvan asfalttiosakeyhtiö Lemminkäisen uuden kattohuopatehtaan harjanostajaisia vietetään tänään Lohjalla. Tehdas, joka valmistuttuaan kuuluu maamme suurimpiin, on nyt saavuttanut ensimmäisen tavoitteen uudessa rakennusohjelmassa. Ensimmäinen rakennusvaihe sisältää seuraavat rakennukset. 2 kivistä tehdasrakennusta ja 3 varastorakennusta sekä konttori- ja huoltorakennuksen talonmiehen asuntoineen. Täten tulee tehtaan käyttöön noin 1700 neliötä tehdaspinta-alaa ja noin 2000 neliötä varastopinta-alaa. Kattohuopatehtaan yleissuunnittelun on suorittanut yhtiön teknillinen johtaja, diplomi-insinööri Erkki Ratia ja arkkitehti on Arne Nuortila. Helsingin rautatieasemalla juna on yrittänyt jälleen asemahalliin. Juna ajoi nimittäin vasten päätepuskureita. Edellisen onnettomuuden jälkeen puskureita on vahvistettu ja tämän ansiosta vaunut, jotka katkaisivat puskurit, pysähtyivät noin 2 metrin päähän asemalaiturille. Asemarakennus säästyi siten vauriolta. Onni onnettomuudessa oli, ettei puskurien takana sattunut seisomaan matkustajia. Pyynikin urheilukentän pikaluisteluradalla Tampereen kilpaveljien järjestämissä pikaluistelukilpailuissa on Toivo Salonen saavuttanut tänään uuden Suomen ennätyksen 500 metrin matkalla ajalla 42.9. Entinen ennätys 43.1 oli myös Salosen nimissä. Ulkomailta. Espanjan kruunun tavoittelija Juanin vanhin poika, prinssi Juan Carlos, on saapunut tänään Lissabonista Madridiin, jossa hän Juanin ja kenraali Francisco Francon tekemän sopimuksen mukaisesti jatkaa opiskeluaan. Huomio, huomio, huomio! Kansallisteatterin pieni näyttämö tuo tänään parasvaloihin kotimaisen uutuuden Lasse Heikkilän esikoisnäytelmän nimeltään Ofelia. Uutuuden ohjaa Jack Vitikka ja näyttämökuvat ovat Pekka Heiskasen. Näytelmän esittävät Asta Backman, Maikki Länsiö, Heikki Savolainen, Kaarlo Halttunen, Matti Ranin, Holger Salin, Arne Laine ja Oke Tuuri. Nykypäivien ylistetyin tenori, hovilaulaja Jussi Björling on saapunut maahamme lyhyelle käynnille ja konsertoi tänään Helsingissä B-messuhallissa ja ylihuomenna torstaina Tampereella, Tampereen teatterissa. Tampereen konsertin tulot hän luovuttaa sotainvalidien veljesliiton Tampereen osaston toiminnan hyväksi. Jussi Björlingin säästäjänä on Harry Ebert Tukholmasta. Nyt on lähetyksemme lopussa. Tänne hiljaisten miesten baariin, tuohon viereiseen pöytään ei puhuta mitään. Se olisi hieno ele, minä vieressä tällainen tekele. Tyttö, tule tänne hiljaisten miesten baariin. Hiljaisten miesten baarissa ei paljon jutella, mutta hiljaisten miesten baarissa saa haaveilla. Tänne hiljaisten miesten baariin, tuohon viereiseen pöytään.